No niin, vuoden metsuriehdokas Sami Hytönen, Suomi ja Rautalampi. Kyllä. Minkälainen sinun tämä päivä on ollut? No tänään me lähdettiin aamusella ja mentiin tekemään tontille semmosia puunkuotoja ja sieltä tuli sorvia ja tukkia, kuitua ja ihan täyspäivä, normaali päivä tehtiin. Pihapuukeikka. No piha, niin tontilla oli ja talo lähellä ja sähkölinja oli iso ja siinä oli useamman hienon puita. No niin. Kuinka paljon sinä teet pihapuuhommia noin niin kuin päivinä vuodesta? Tuota. No jos voisi sanoa, että no, mulla oli se selkäleikkaus viime vuonna. Toissa vuonna suurin piirtein keskiarvo yksi kuukausi, jos kaikki laittaa yhteen. Pääsääntöisesti tehdään näitä metähoitotöitä. No niin. Raivassahatoja ja istutukset. No niin. Sulla on ukkoja töissä. No ei ole töissä, että me ollaan semmoinen kaveriporukalla tehdään. Joo. Jokainen ollaan yrittäjä ja puolin toisi tehdään ja lepattaan toinen toista. Niin justiin. Kerro millä tavalla sinä olet eksynyt metsäalalla? No kyllä mulla semmoinen palo on ollut ihan pennusta asti ja joku siinä on kiinnostana. Ja suvussakin on metsureita, mitenköhän sitä lähtisi selittämään, kertomaan. No, pennusta asti on tykännyt olla siellä metässä ja yläasteella sitten minä haaveilin, että pääsin sitten mehtäkouluun puita kuotamaan, tekemään metsurin töitä. Mutta opettaja sanoi, että ei nykyaikana metsurit puita kuova, että se on se kone, mikä tekkö. Niin. Mutta no kävin minä siellä kahtomassa sitä touhua, mutta sen ikäiselle ja sen mieliselle, niin se meno oli vähän hurjan puolesta. Niin. Niin minä kävin armeijassa yhden vuoden, olin siellä ja se oli 2009, minä rupesin huoltelemaan näitä pienkoneita. Joo. Ja kävin näitä Tilhi ja Huski koulutustilaisuuksia läpi ja sitten minun oppisen Hannu, niin toi aina niitä sahoja minulle huolettavaksi. Ja joo. Sittenhän yksi päivä voin kysyä, että haluatko lähteä poika kokeilemaan, miltä se sahu oikeasti tuntuu, niin minä olin siitä aika innoissa ja täpinnöissä, en meinannut suohan unta niin. Oikein, koska se oli silleen huovena ollut. Ja no se oli 2010. Joo. Ja minä olin isoilta pojilta kuullut, että iso saha leikkaa parhaiten, tehokkaammin ja minä sitten ostin. Mulla on vielä tässä se, tämä 441. Tämä oli niitä ensimmäisiä itsesäätyviä malleja. Minä tämä otin siitä hyllystä, ostin ja lähdin tällä sinne mehtää Hannun mukaan. Harvennusta tekee. Se oli ihan harvennushakkuuta. on iso saha vieläkin, ei hyvänä aika mitään järkeä tässä. Niin vielä on sitä puristuksia. Tää on vuosiluku on 2010. Silloin tää tuli markkinoille muistaakseni. Sä olit minkä ikäinen silloin? Pariin kymmenen armeijasta just sisä piässyt. Niin justi, joo. Työintoa tään. No, kyllä sitä varmaan pitää olla. No se päivä, se on kyllä hyvin muistu mieleen tai on jäänyt piehän, kun mulla oli esimerkiksi kahvia litra termoksessa. Ja sitten oli 1,5 litraa vettä. Sitten oli 1,5 litraa maitoa. Puolen päivän mennessä minä olin kaikki ne juona, ne litkut. Ja loppupäivän sitten söin lunta. Ihan mahan täyvästä. Niin. Ja hyvä, että jaksoi mennä autolle ja taisi sitten vähän minun vehkeitäkin kannella sitten. Niin. No entäs seuraava päivä? Seuraava päivä makasin melkein koomassa, kun oli paikat ihan sekönä. Niin justiis. Siitä lähti metsurin ura. Kyllä se siitä sitten lähti. Pienkoneita vielä huoltelin ja Hannu sitten tuli aina sinne liikkeeseen toi näitä vehkeitä ja kysyi, että haluatko lähteä kokeilemaan sitten raivaussahatyötä. Mm. Minä en ollut ikinä eläessä muuta kuin siellä liikkeessä vähän pyöritellyt niitä. Ei ollut terään teroituksista mitään, ei ollut mistään mitään kärryä.
Niin minä sain sitten sieltä auton pohjalta, missä oli ruosteinen terä, tilhi FS550, eli se on niin raskaimman vehkeen. Niin. Ja sillähän mä sitten lähdin sahaamaan. Se oli nuoren metän kunnostussa tiukkaa ja ihan ropsi puuta oli. Niin. Niin en minä jaksana sitä sahaa sieltä pois metästä kantaa. Että niin. Veti niin uupeloa. Ja tuos veti tiltti. Tuos veti tiltti. On se aika monta kertaa vetänä tilttiä, mutta joku viehätys siinä voi on. Että sulla on semmoinen 13 vuotta, 14 vuotta nyt niinku urraa takana. Kyllä se voisi. Kyllähän minä kokkelin välissä jotain muutakin, mutta sitten aina kun autolla ajeli ja kahta taamikoita, niin veri veti takaisin. Niin just niin. Mutta noin 10 vuotta suurin piirtein. Joo. Että koen kyllä itseäni vielä hyvin nuoreksi. Tällä alalla aina voi oppia uutta. Niin, minkä ikäinen sinä nyt on? Nyt on 34. Lokakuussa 30. Eiku hetkinen. Sanotaan 34. No niin, sulla on niinku parhaat vuodet eessä päin vielä. Niin, kyllä. Ja joko se ropassa rupeaa tuntumaan? No, mullahan tehtiin tämä selkäleikkaus. Se oli viime vuonna keväällä. Ja kyllähän se meinasi vähän muohan vetteen. Mm. Ja painoakin rupesi tulemaan. Niin, minä olin ihan 20 kiloa. Okei. Okay. Kun ei päässyt etenemään. Ja jokainen, jolla on ollut selkäkipuja tälleen, niin tietää jutut. Ja selkäleikkaus. 15 minuuttia sitä heräämisestä. Mä pistivät jalakelle, lähdin kävelemään. Minä kävelin koko yön, kun olin niin innossa, että nyt pääsin takaisin mehtään 6 viikon semmoinen kuntoutusjakso. Niin. Sairaslomaan ja tämän jälkeen minä lähdin sahoamaan. Ensimmäisen viikon sahasin 1 tankki per päivä. Sitten 2 tankkia ja sitten huomasin, että sitä jaksaa tehdä ihan normaalisti. No niin. Että varmaan semmoisesta kaiken maailman riehumisesta se sitten särkyy. Niin justiinsa. Ne geenittiin vaikuttaa. Joo. Saatko kysyä, että minkälainen operaatio tai mikä siinä oli niinku pielessä? Välilevyn pullistuma. Joo. Ja se oli, siinä oli semmoinen, että jos sen olisi silleen tähystämällä tehnyt, että piikkiä imassut välilevyä tyhjäksi, niin se olisi lääkärin mukaan vanhentanut 10 vuotta sitä välilevyä, niin ne sitten veti kunnolla se auki ja sitten höylisivät se hermokanava. Joo. Ympäriltä tavaraa. Ne sanoo, että sille tullut niin paremmin kuntoon. Ja loppuelämäksi niin kunnossa. Niin, kyllä. Ja sitten sen selkäleikkauksen jälkeen niin rupesin kiinnittämään aika paljon enemmän tähän ergonomiaan. Ergonomiaan, joo. Kyllä. Joo. Se on niin ihan kaikki kaikessa. Ihan moottorisahauksestakin, että sahaa mahdollisimman lähellä kroppaa ja ei kurotella mitään. Se on sen verran nuori mies vielä, että kerkii ja vaikuttaa se ergonomia ajattelu niin kuin sinun fysiikkaa. Että kyllä, varmasti. Jos ajatellaan, että parikymmentä vuotta vielä on työuroa jäljellä, niin kannattaa miettiä niitä asioita. Niinpä. Minkälainen sinun vuoden rytmi on? Keväällä istutuksia, kesällä raivuita? Talavi raivattaa, jos on vaan mahdollista. Tämä talavi on ollut hyvä, vaikka lunta on ollut paljon. Niin. Eli lumikengillä vaan? Lumikengillä. Joo. Ollaan tehty. Ja huomenna lähdetään taas jatkamaan ennakkoraivuta. Ja lumet kun sulla on vielä entisestään, niin sitten taimikonhoitoja. Ja viimeiset lumet kun lähtee, niin sitten istutuksia. No niin. Juhannuksen mennessä olisi tarkoitus aina istutukset sua tehtyä, että muoperä on vielä kumissa sen verran kosteet. Siinä on potentiaali, jota on meillä lähteä kasvamaan hyvin. Joo. Ja sitten jatkuu taimikonhoito. No, varhaisperkkut, ne pyritään aina lehtivihreän aikaan tekemään. Lehti kun rupeaa kellastumaan, niin sitten taimikonhoidot, nuorenmetähoidot, ennakkoraivuut ja niin pitkälle kuin tullut sitten tuossa lunta ja katsotaan tilanne uudestaan, että onko niitä töitä. Minkälaisilla alueilla sulla yleiset työmaat on? No ne on tässä Pohjois-Savo Rautalampi Kuopio-akselilla. Joo. Tai Vesanto. Se on kilometrin sisällä kuitenkin. Joo, suurin kyllä piirtein. Se on vielä semmoinen inhimillinen matka, minkä kehtoo autolla ajoa. Joo.
miltä näyttää metsurityön tulevaisuus? No kyllä minä sanoisin, että siinä on, se näyttää hyvältä. Töitä on ja jonkunnäköisessä leivässäkin pysyy. No, pitää vommaltoa, ettei rupea röystäilemään. Että nuukasti kun elelee, niin... Niin, ja muistaa joka aamu lähteä. No se on se, että tasaisen tappavasti, kun sinne voi lähtöä, niin se on se pääasia. Pyörät pyörii. Joo. Se on se tavoite. Tuonne rivistä on yksi ekhoki eksynyt. No joo. Mikä on ekhon tarina? No ekhon tarina oli se, että kun mulla oli se 261 moottori, tai on se vieläkin, se on tullut työautossa, niin tämä kun oli vähän kevyempi saha, niin minä heti kun pääsin sieltä sairaalasta, niin minä menin liikkeeseen ja ostin tämän ekon, kun tämä on vähän kevyempi. Joo. Ja mulla oli tavoitteena, että jos tästä tämä olisi niin kuin vasta sitä 3/4, mutta sille minä se otin. 56-kuutioiden tuossa 501SX. Joo. Mutta onko se nyt vähän niin kuin siinä niin kuin lepotilassa? Se on jäänyt tähän muiden vierelle. Joo. Että... Onko 2/4 pyöriviä? Nämä on kaikki pyöriviä, kyllä. Joo. Nämä on tikissä. Tämä taisi olla semmoinen, minkä minä moottori vaihoin, mutta tämä on vielä ihan tikissä. Sitten tässä on tämä 238, tämä oli. Joo. Ne on oma aikansa huippusahoja, no. No nämä on sitä parhaimmista. Tämä oppi-isä antoi Hannu mulle silloin männiköharvennukseen. Niin ensimmäinen saha, millä minä oikeasti rupesin tekemään, niin oli 2/4. Joo. Muilla oli sitten 3/4 ja sitten tuli tämä 550. Mutta minä en jotenkin tykännyt siitä 550. Se karsinta oli sille vähän hankalata. No tästä tykkäsin. Tämä oli ihan huippupeli. Joo. Ja 3/4. Ei sen parempaa olekaan. Joo. Sulla on oma tupe-kanava. Tiedät sinne jonkun verran sisältöä. Joo, kyllä. Se lähti oikeastaan siitä, että mulle tuli 2 vuotta sitten oppisopimusopiskelija. Joo. Me ruvettiin sitten tekemään porukalla videoita ja vähän silleen niin kuin opetusmielessä semmoista niin kuin muistijälkeä, että kun hän sitten, hän valmistui nyt joulukuussa, sain metsurin paperit ja että sitten kun pääsee itsestään touhuamaan, että jos sitten tarvii muistutella asioita, niin se pääsee videoiden muodossa pallaamaan sitten niihin. Joo. Ja ne videot toimii myös hyvin näille toivallaan mehtäkoulun opettajille. No niin. Ne pystyy kahtamaan sitten oppisopimusopiskelija oppimisprosessia. No niin, kyllä. Et se oli ihan hyvä. Ja siinä on katselijat päässyt mukaan touhuun. No joo, kyllä. Onhan niistä, ne on vähän osa omalaatuisia ja opettajien kanssa ollaan tavallaan tehty yhteistyötä ja vaihdettu kuulumisia, niin niissä saa myös semmoista, että mitenkä ei välttämättä saa tehdä. Että... Tämähän on semmoinen homma, että jokainen tekee omalla persoonallaan. Että, niin. Että siitähän ei tulisi mitään, jos kaikki olisi samanlaista. Totta. Mutta me jatketaan teillä jutustelua. Sami Hytönen, vuoden metsuriehdokas. Pistäkää kommenttia ja heittäkää tykkäysnappulaa. Tai painakaa tykkäysnappulaa, jos tuntuu, että... Tykkäätte kaverista tai on hyvä ehokas vuoden metsuriksi. Se on täältä tähän.